tilanteen sitten Niko Kapanen ja näyttää, että ei muuta kuin uusia miehiä kehiin. Sami Kapanen sinne tulee, saman tien Nummeliin ja Lehtonen on puolustaja parina. Nummeliin nappaa kiekon itselleen, sinne rynnistää myöskin Niklas Hackman. Hyvä syöttö Sami Kapaselle ja Kapanen kiskaisee kiekon häkkiin. Loistava Nummelinin nousu ja ennen kaikkea loistava jättö Sami Kapaselle. Katsokaa Nummelinin tarjoilu. Aivan loistava syöttö Sami Kapaselle. Pieni harhautuslaukaus ja sitten kiekko repussa ja Suomi johtaa ja alivoimamaali ja Sami Kapanen maalin tekijänä. Samille se on 36. maaottelumaali, 116 maaottelu. Siinä oli hyvää Nummelinin syöttö jälleen tällä kertaa pakkikaverille. Sitten mennään jo kädet korkealla. Handzus, Los Angeles Kingsin keskushyökkäjä, joka on ehdottomasti ykkösmies. Ja sitten torjuu Rinne kyllä pahasti eteensä. Sitten torjuu Rinne niin pahasti eteensä, että siitä iskee Lubos Bartecko pelitasoihin. Se tulee Pekka Rinteellä suoraan siihen eteen. Tässä vielä tilanne uudelleen aivan siihen Barteczkon lapaan. Ja siinä on sitten luulajamiehellä maailman yksinkertaisin ja helpoin työ pistää kiekko häkkiin. Handzusin kova karvaus. Laukaus ei ole mikään kummoinen, mutta se tulee kimpoaa juuri siitä suoraan Barteczkolle. Ja peli on 1-1. Niskala tulee kuitenkin vielä hyökkäysalueelle. Ei pääse siitä syöttämään, mutta syöttää lopulta Sami Kapaselle maalin taakse. Jarkko Immonen maalin edessä takaisin Niskalalle. Ja Niskala tulittaa sieltä. Laukaus lähtee, mutta menee ohi maalin. Jarkko Immonen maalin edessä. Sami Kapanen iskää kiekon häkkiin! Näin Sami Kapanen on se sankari kuitenkin Suomen joukkueella. Niskala laukaus. Immonen karvaa loistavasti kiekon maalin eteen. Ja 1.21 on jäljellä enää jatkoaikaa, kun Sami Kapanen niistää kiekon maalin edestä häkkiin. Ja Suomi ottaa arvokkaat 2 pistettä. Suomi voittaa jatkoajalla ottelun 2-1 ja Sami Kapanen maalin tekijänä 2 maalia ottelussa. Ja tämä jos mikä on loistavaa Suomen joukkueen kannalta, että Sami on saanut pelinsä auki. 2 maalia vuoden 2001 parhaalle hyökkääjälle. Ja sieltä se tulee. Immonen taistelee siinä ja nyt Kapanen ei epäonnistu, kun kiekko pomppaa hänen lapaansa. Vielä kerran Niskala laukaus. Immonen vääntää maalin kulmalla. Kiekko pomppaa Sami Kapaselle ja Sami pistää kiekon pöppeliin ja Suomi voittaa jatkoajalla tämän ottelun 2-1. Siinä voitte vielä ihailla kertaalleen Immonen ja Kapanen ja nyt ollaan oikealla paikalla ja Sami 37. maaottelumaali tulee hyvään paikkaan. Arvokkaat 2 pistettä joka tapauksessa Suomelle, joten edelleen se lohkovoittokamppailukin voi totta kai jatkua. Ennen Kanada-peliä on kuitenkin kohdattava vielä Valko-Venäjä, mutta tässä tulee arvokas voitto Suomelle, kun 1.21 on jäljellä. Jatkoaikaa Sami Kapanen laittaa kiekon maaliin. Jarkko Immosen erittäin hyvä esityö ja vähintään yhtä hyvä esityö tulee Janne Niskalalta. Ja sen seurauksena voidaan iloita Leijonien 2 pisteestä.